Kop. Miten sä voit? Mailis, eihän meillä pitänyt olla viikkopalaveria. Sä et ole tehnyt mitään väärää, ja tämän mä oon juuri poliisillekin todentanut. Sä ohjasit työterveyteen, sä kerroit työntekijälle, että kehityskeskustelussa puututaan häntä kuormittaviin asioihin. Sä toimit esimiehen varhaisen puuttumisen mallin mukaisesti, just niin kuin pitää. Ja mulle on ihan ok, että sä katsot ton jenkkileffan loppuun, vaikka kiire teillä onkin. Mikäs leffa se on? Matrix. Keanu Reeves. Se on ihana. No joo, mutta sulla on näemmä kaitin mennyt rikki. Joo, mä oon soittanut huoltoon siitä jo. Sulla on toi naru on syöpynyt tosta, tommosia mustia pilkkoja. Eikä se ole hometta? Ei kai nyt kaidin voi homehtua. Tuolta se hyppys. On se korkea. Joo. Niin, se piti vielä sanomani, että tämän uuden supermahdollistamismallin mukaisesti teidän tiimitulos ei yllä sille tasolle, mitä tässä vaaditaan. Eli 3 kuukauden välein kartoitettavien työllistämissuunnitelmien, eli määräaikaishaastattelujen, joihin tämä uusi laki teitä velvoittaa. Niin määrä on liian pieni. Siis, mitä siis? 3 kuukauden välein tehtävä määräaikaiskartoitus, eli työllistämissuunnitelmien toimivuuden ja mahdollisten muutostarpeiden reevaluointi. Jokaiselle työttömälle? Kyllä. Ei vittu, Mailis, nyt et ole tosissasi. Anteeksi, mitä? Sanoin, että ei vittu, Mailis, nyt et ole tosissasi. Hei, tää on ihan hulluutta. Mä lähden virkavapaalle. Sovitaanko, että mä kuulen tota? Katsot sen leffan loppuun ja sitten kääritään hiat. Tiesit sä muuten, että se on puoliksi havailainen? Kuka? Keanu Reeves. Hyvän iloa.